Jopas on vimosen päällä pramia jenkkirassi ja todennäköisesti vielä aika vikkeläkin. Mut voisiko tommonen kaarien ja semisliksen kanssa varustettu Fiesta olla vielä vikkelämpi? Mitään en osaa sanoa, mut eiköhän lähetä ottaa selvää. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automania! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tällä kertaa päästään jälleen todistamaan kahden täysin eri maailmaa edustavan pirssin välistä taistoa, kun toisen ladun ottaa haltuun perinteistä silakkapurkkiosastoa edustava Ford Fiesta. Mutta toisin kuin perusfiestat, niin tämä kyseinen yksilö on varustettu turbomoottorin, turvakaarien ja semisliksien kanssa. Ja Fordin kanssa hippasil lähtee snadista pidemmän akselivälin kanssa varustettu rouhea jenkkirassi Plymouth Satellite vuodelta 1966. Tämän päivän kisoihin saatiin kutkutteleva kontrasti, kun toinen on kevyt ketterä radalla rakennettu etuvetomanuaali ja toisella sitten taas on takaveto ja automaattietu, mutta sitten taas lähes tuplasta enemmän painoa, joten äärimmäisen mielenkiintoista päästä näkemään, että kumpi vie tänään pystin himaa. Tänään poljetaan tuttuun tyyliin varttimailiin, ensin lentävillä lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mutta ennen kuin ryhdytään polkemispuuhiin sen enempää, niin kysytään päivän rattimiehiltä, että millaista kalustoa tänään rankastaan. Punamustan ratafiestan kanssa kisaamaan on saapunut turkulainen rattimies. Morjesta Pete. Moro. Miten johtaja? Pelkkää juhlaa. Pelkkää juhlaa, kun saa Fiestan kanssa ajaa. Kyllä. Ai että. No niin, sehän kuulostaa hyvältä. Noin Fiestasta puheen ollen, on vihaisen näköinen kampe. Mikäs tämmönen Fiesta nyt sit on? Se on vuoden 1992 Ford Fiesta. Eikä vissiin mikään ihan vakiokapine. Ei oo. Kaukana siitä. Mitä jos vaikka lähdetään tekniikkaosastosta perkaamaan tilannet, niin mitä sieltä pellin alta löytyy? Siellä on 2-litrainen Duratecki ahdettuna. Ja ilmeisesti koneeseenkin on vähän takokamaa lyöty. Joo, se on täysin läpikäyty tehty moottori. Okay. Alhaalta ylös saakka. Et pitäisi vähän nyt kestää kenkimistä. Juu, kyllä. Minkä verran Duratecista voimaa löytyy? Sieltä saadaan 421 hevosvoimaa. Okay. 477 nyttonia vääntöä. Ja mitäs tämmönen paketti painaa? 861 kiloa. Tehopainosuhde alkaa olemaan aika raju. Mites sitten toi voimansiirto-osasto, millaista pakettia siellä on? Siellä on muistaakseni 2007 mallisesta Focuksesta ihan vakio sisuskalut, mutta sitten on lukko laitettu sinne. Eli molemmilla etupyörillä piirtää? Joo, kyllä. Välillä vähän turhankin paljon? Välillä joo. Ja luonnollisesti tosiaan manuaali? Kyllä. 5-vaihteinen. 5-lovinen manuaaliboksi. Ja rata-ajoa ilmeisesti olet harrastanut tämän kanssa? Joo, kyllä. Joo, eli löytyy kaaret sisältä ja semisliksiä. Joo. Mutta tämmöistä suoraan kiihdyttelyä ei ole vissiin ihan mahdollista tullut. Ei, eikä näin pitkää. Aivan. Pitkää matkaa ei ole tullut koskaan koitettua. Tänään ollaan jännän äärellä. Kyllä. Ulkokuorta on vissiin vähän kans duunattu menevämmän näköiseksi. On joo, lähinnä etupäästä ja takapäästä. On vähän puskuria ja hiilikuitukalikkaa ja, joo, ja pientä kevennystä. Ja sitten on vähän laitettu vissiin parempaa jarruukin alle. Joo. Siellä on Wilwoodin satulat edessä ja 300 milliset levyt ja sitten takana on ST150 Fiestan takajarrut. Eli on toi pysähtymisosastokin on päivitetty suorituskyvyn tasolle. Joo, kyllä. Se on tärkeää. Mitäs sit luulet, että Turbo Fiestan kanssa tulee tuommoista vanhan liiton jenkkirassia vastaan käymään? Se on vaikea sanoa. Jää nähtäväksi. Mä en niistä ymmärrä itse yhtään mitään, niin ei pysty sanomaan, että miten käy. Mutta tosissaan joutuu Fiestaa todennäköisesti polkemaan. Kyllä. Eiköhän siitä hyvät kisat saada aikaisin. Tulee. Ei muuta hei, kun tsempit vetoihin. Jes, kiitos. Hei, pidetään tähän väliin snadi kaupustelutuokio ja käydään ihmettelemässä yksi mehukas Car-Verticalin raportti. Ja tällä kertaa meillä olisikin esimerkkiautona täällä tämmönen viimeisen päällä aistikas sporttibiili, eli Peugeot RCZ. Ja heti pikkukuvastakin kyllä nähdään, että pökötti on hiukan kipeät ottanut. Ja vahingon kohdalla siellä keltainen huomiokolmio helottaakin ja mennään kurkistelemaan. No niin, täällä on hyvä nippu näitä kuviikin. Hiukan se näyttää siltä, että se olisi jossain kuralammikossa loikoillut. Meinaa, sisällä on tuommoista jotain mutaa ja näkee kottikärryllinen, että soraa tuolla pannuhuoneenkin puolella. Muutenkin on aika piestynoloinen yksilö kyseessä. Kyllä aika savottaa on edes, jos tosta meinaa leipoa ajopelin vielä. 2021 on ilmeisesti vahinko käynyt. Ei sillä ollut 50 tonniakaan keretty rullaamaan. Sääli.
Mut semmoista se tietysti välillä tommosen hurjien sporttipirssien kanssa on, kun tekee mieli hakea rajoja. Jos säkin haluat selvittää sun auton historiatiedot tai oot sit vaikka autokaupoilla menossa, niin koodilla AUTOMANIA saat CarVertical-raportista 20% alennusta. Nyt ei muuta kuin mennään takaisin kiitoradalla hämmästelemään, että kullainen kiihdytyskisat oikein tekeentyy. Maskuliinisen jenkkiraudan kanssa kisailemaan on saapunut porilainen muskelimies. Morjesta Rami. Morjes. Miten maestro? Mitäpä tätä? Kaikki on kunnossa. Kaikki on ihan hyvin. Noniin, räyhäkän näköinen jenkkirassi siinä. Joo. Kertoisitko sä hiukan tarkemmin, että mikä tämmönen kosla on? Se on tommonen 66 vuosimalli Plymouth Satellite. Alun perin ollut 318 se pikkulohko ja nyt on hiukan kutiteltu 318 pikkulohko. Et sinne on tekniikkapuolella vaihdettu palikkaa aika isollakin kädellä vissiin. Joo, siellä on stroke-sarja, sillä todelliset kuutiotilavuudet on siellä 390 ja alukantta ja nokkaa ja muuta kivaa. Ilmeisesti automaattilaatikko on perässä. Joo, siellä on Orkis 727 Shift-kitillä ja lattiasifterillä. Minkä verran tämmönen paketti voimaa tuottaa? Siitä on Dynos mitattu moottorilta 460 heppaa, vähän reilu ja 710 newtonia. Okei, alkaa olla aika pirteä tämmönen kesäkruisailupirssi varmaan. Kyllä se. Poistuu tarvittaessa. Kyllä. Ja lukkoperä löytyy vissiin kanssa. Lukkoperä on. Mites sitten sisusta ja ulkopuoli? Onko millaista muutosta siihen duunattu? No, ulkopuolelta on vähän riisuttu isompia listoja pois ja tietysti vähän vannet ja hiukan laskettu. Ja sisustassa on vähän eri ovipahvit ja penkit verhoiltu ja uudet etupenkit ja tai pientä. Kauttaaltaan on duunattu. Kauttaaltaan on niin käyty läpi. On kyllä varsin näyttävän näköinen kokonaisuus. Vissiin on vähän jarruukin on päivitetty paremmaksi. Joo, siellä on uritetut ja reihitetyt levyt edes ja takana. Et pysähtyykin sit tarpeen vaatiessa vikkelään. Kyllä. Mitäs sit luulet, että tuommoista hiukan eri segmentin Fiestaa vastaan tulee suora viiva käymään? No, mitä mä Fiesta-miestä haastattelin, niin kyllä veikkaa, että voi Fiesta mennä kovaa. Kyllä mä luulen, että kovaa menee molemmat, mutta joo. Varmaan saa... Mä luulen, että tekemistä on, jos haluaa perässä pysyä. niin, joutuu Plymouthia polkemaan ihan tosissaan. Mä luulen, että... Eiköhän siitä hyvät mähinät saada aikaiseksi. Eiköhän. Ei muuta hei, kun tsempit päivän vetoihin. Kiitoksia. Kuulostellaan tähän väliin, että millaista metakkaa nämä vehkeet tuottaa. Johan jysähti! Herra isä, mikä murina! Sippaa jaetaan dopit kuskeille, niin pysyy kundit skarppina kisojen ajan. Isketään sit lentävien lähtöjen pariin. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Tsekataan kullattiin käy. Metakka on ainakin väkivaltainen. Ekas vedos taivalta taitetaan tovin verran täysin rinnatusten, kunnes maaliviivan lähentyessä Fiesta harppaa itsensä kärkeen ja ottaa voiton kotiin noin muutama auton mitalla. Hallota! Halo. Eka rykäsy otettu. Kyllä. Miten se meni? Ihan ok. Voitto taisi Fiestalla tulla. En mä ainakaan nähnyt Amerikan rautaa tuossa edessä. Okei. Minkä vaihteen kanssa lähdit syöttämään? 3 kanssa. 3 oli pesässä. Mitäs oli maaliviivalla? En kattonut. Okei. Pelotti niin paljon. Keskitty pysymään kaistan keskellä. Kyllä. Miten iso pykälä oli pesässä? 5 kanssa. 5 sai syöttää Joo. siellä. Kyllä siinä vauhtia on sit On. ollut. Minkä kartan kanssa tää eka otit? Alle 400. Okei.
No niin, ja se oli ilmeisesti toimiva pelikirja. Oli joo, mutta kokeillaan jotain toista. Okei, lähdetään seuraavaa tsekkaamaan toisen sorttisen kaavan Kyllä. kanssa. Jes, tehdään näin. No niin, eka veto kiskastu. Joo. Kullais se meni. Se meni ihan hyvin. Paukutti sen verran vierestä tuo, ettei mennyt oikein omia kierroksia kuin tässä näin. Okei. Kyllä se Fiesta on ripeä. Kyllä se taitaa ripeä olla joo, mutta kohtuu tiukka tai sekaveto ainakin olla. Oli se aika pitkältä tonne, että lopussa se meni sit aika hyvin ohitteessa, kun rupesi vauhtia olemaan enemmän. Joo, niin mä katoinkin, että tästä lähtöviivalta ampas Plymouth ensin kärkeä. Ja aika tasainen oli tän melkein loppuun asti. Sitten kun vauhtia alkoi kertyä enemmän, niin sit se menee kyllä saa. Okei. Ja kakkosen kanssa sä lähetit Mä menin ykkösellä. nyt? Joo. Okei. Mites seuraavaa vetoon, niin millainen, muutetaanko lähtönopeus? Mä luulen, että pidetään saman. Sama 50? Joo, ei ainakaan enempää. Selvä. Ei mitään, lähdetään koittaa uudestaan sit vaan. Ei sit muuta kuin saman lähtönopeuden kanssa seuraavan vedon pariin. Tokas vedos Plymouth saa napakan startin ja naulaa itsensä kärkeen lähdön jälkeen. Mut loppuu kohden Fiesta ottaa jälleen pikku spurtin ja punamusta Ratafordi ottaa voiton kotiin tästäkin vedosta. Tiputetaan sit lähtönopeut viimeiseen lentävään 40, tsekataan millaisiin sit käy. Erikoisesti röpeltää Plymouth nyt. Viimeinen lentävä lähtö noudattaa hyvin samankaltaista kaavaa kuin kaksi aikaisempaa, ja lisäksi tällä kertaa Plymouth-kuski hölläilee hyvissä ajoin ennen maaliviivaa, joka viimeistään sinetöi Fiestan voiton. Noniin, taas mentiin. Kyllä. Fiesta ilmeisesti tekee niin kuin pyydetään. Melkein joo. Okei. Toi oli ehkä vähän liian alhainen. Ois ehkä voinut koittaa kakkosella sit lähteä, mutta Et sä otit kolmoselta kolmosen kanssa kaikki lähdöt on nyt mennyt. Eli 40 ei tainnut ihan optimivetoalueella ainakaan olla. Ei, mutta en uskaltanut kakkosella koittaa. Okei, niin sen kanssa suttaa niin paljon tietysti. Joo. Oliko sul nyt kolmoskartta käytössä? Okei. Ja niin kovaa kyytiin mentiin ja Fiesta taisi ottaa päänahan kaikista kolmesta lentävästä lähdöstä. Kävikö siellä äsken jotain kaverilla? No, en tiedä. Vähän siihen malliin röpelsi tuossa noin ja näytti ainakin täältä siltä, että hän lopetti vedon kesken. Täytyy ottaa pikku raportti, mutta niin seuraavaksi olisi sit paikaltaan lähdet vuorossa. Jes, se on se vaikea homma. Niin se usein on, mutta eiköhän Fiesta nekin suorita pyyteettömästi. Katsotaan, kokeillaan. Jes, lähdetään koittaa. Kiitoksia. Terve! Terve. Tuliko jotain hämminkiä? Joo, mä en tiedä, hukkasko jotain kipinää tai bensaa tuossa vaihto kakkoseen, niin nyykähti ja AFR-mittari näytti viivaa vaan hetken aikaa. Oho. En tiedä mikä oli. Mutta ei kuitenkaan sammunut tai pitää sen kummempaa. Joo. Jäätiin vaan kuuntelemaan tähän näin, että niinku aikamoista röpeltämistä. Joo, joku tuli. Ropinaa. Joo. Loppuko bensa vai? Täytyykö käydä härkäpakarilla tankkaamassa tässä välissä vielä ennen paikaltaan lähteä? En tiedä mikä oli, mutta okei. Se oli pääsi toimii ihan normaalisti jo taas. Okei, aika erikoinen. No, josko se vaan nyt niin lähtisi pikkuhiljaa heräilemään. Niin, nyt oli pirteen näköinen startti. Joo, kyllä se lähtee vähän. Kyllä se
koko ajan siinä pidon rajoilla menee kakkosellakin vielä. Niin, että joutuu vähän maltillisesti annostelemaan. Niitä kyllä, mulla sutiski se oli koko ajan. No joo. No, mut kyllähän se nyt pikku sutishow aina kuuluu asiaan kyllä. Seuraavaksi sit paikaltaan lähtöjen parin. Joo. Eiköhän niin... Kokeillaan millainen siinä käy. Niin, eiköhän ne hyvin mene. Joo. Jatketaan. Kiitos. Meidän rakas Kiitosuora oli päässyt kesän mittaan vähän rehevöityneeseen kondikseen ja kaiken maailman rikkakasvit oli ottanut nurkat haltuunsa. Mut onneksi EcoPowerin näppärillä akkukäyttöisillä ruohoraivureilla saatiin nopeasti mestat takas jiiriin. Ja kasvillisuuden peittämät Kiitotien merkkivalotkin saatiin näppärästä rouhittua takas esiin. Otahan haltuun EcoPowerin koko akkutyökonevalikoima oikein konekaupan nettisivuilla tai sit vierailemalla heidän liikkeessä paikan päällä. Sitten päästäänkin fiilistelemään Plymoutin ja Fiestan välisiä paikaltaan lähtöjä. Valmista! Valmista! Paikoilla ne! Valmit! Näyttäisi olevan Plymoutin heiniä, mut jotain erikoista röpellystä tuntuisi kasikoneessa olevan taas. Ekas paikaltaan vedos Plymouth ottaa vakuuttavan johtoaseman heti kärkeen, joka kuitenkin sulaa epämääräisen röpellyksen ilmentyessä. Ja näiden sattumien summana Fiesta ottaa helpon voiton kotiin. Autokouluun tarvitsisi mennä harjoittelemaan lähtemistä. No niin. Ei sentään sammunut. Okay. Joo, ei. Pieni tumppaus. Okei, sä lähdit kakkosen kanssa. Juu. Oh, joo. No mut ammattimies sai tilanteen pidettyä kontrollissa. Melkein. Okei. Toimiiko se vastustaja? Kun... Kuulosti vähän taas siltä, että sillä oli jossain vaihteenvaihdon jälkeen tai ennen jotain röpellystä. Joo. En tiedä, millainen se päättyisi? No siis kyllä mä voitin. Sä voitit. Noniin. Omasta mielestä ainakin. No kyllä, mä luulen, että ei Fordin miehen silmät ole ennenkään valehdellut. Sul Fordin kanssa kaikki meni ihan nappiin, Joo. Muuta kuin että lähdössä tietysti jotain pientä. Joo, ei muuten ollut mitään. Okei, no mut nyt on tietysti otettu terävin kärki pois alta, niin. Seuraava on oppikirjamainen suoritus. Kokeillaan. Jes, jatketaan. Yes. Täältä tulee Satakunnan hikisin Plymouth-mies. Joo, lämmin jo. Joo. Oliko taas jotain hämminkin? Joo, mä luulen, että se menee varmaan tosta, kun mulla päässä taas ykköseen rajoittimeen niin paljon, niin mä luulen, että se vetää varmaan siitä kaasariin vähän liikaa bensaa. Okei. Mennään jo aika ankara röpellys kuuluu taas. Se lähti siitä kyllä vetämään heti sit vähän aikaa se takerri ja sit sen jälkeen mä luulen, että se on varmaan siitä. Yrittää vaihtaa hiukan aikaisemmin. Okei. Mut tosi terävän startin sä otit. Joo. Pitkän aikaa pysyit ykköspaikalla. Joo, mä luulen, että se olisi voinut mennä vielä paremmin, jos se rupesi aika pahasti rötäämään tosta. Se huomasi oikein, että se kyykätti. Joo, ja siltä se kuulosti ja näyttikin tänne, mutta se loppui niinku menoa ihan täysin. Joo, se on kyllä hiukan harmillinen, mutta josko seuraava sujuisi sit ilman härdelliä? Kokeillaan. Pyöräytetään sitten taas takanahat lämpimäksi ja toivotaan, että rötäysongelmat olisi selätetty. Valmista! Paikoilla ne. Valmiit. Nyt on Plymouthissa kyllä jotain häsmäkkää. Jälleen kerran kuulosti siltä, että rötäisi aika pahasti.
eka paikaltaan veto noudattaa hyvin samankaltaista koreografiaa kuin ensimmäinenkin, eli Plymoutin lupaava startti kaatuu valitettaviin rötäysongelmiin ja Fiesta ottaa taas voiton kotiin. Sit vaan pidemmittä puheitta viimeisen paikaltaan lähdön pariin, josko nyt saatais ehjä veto aikaiseksi. Alvista! Viimeisessä vedossa Plymoutin valitettavat rötäysvaivat jatkuu, kun taas Fiestamies jatkaa moitteetonta suorittamistaan, minkä johdosta Fordi-talli ottaa 6. perättäisen voiton kotiin. Sitten päästäänkin päivän vihkomerkintöjen kimppuun. Takavetoisten taulukolla sijoittuva rötäysongelmista kärsivä Plymouth suorittaa varttimailin ajassa 14,25 sekuntia, kun taas etupyörillä kiskovan Fiestan varttimaili ajaksi merkataan 12,86 sekuntia, joka on kyllä häkellyttävä suoritus manuaali etuvetoautolla. Satasen lasiin kelasi tänään puolestaan takavetoinen Plymouth nopeammin ajassa 5,28 sekuntia, kun taas etuveto Fiesta kelasi satasen lasiin ajassa 5,5 sekuntia. Koko kansan harmitukseksi Plymouth ei mystisistä rötäysongelmista johtuen pystynyt tänään tarjoamaan parastaan, sillä ilman niitä oltais varmasti saatu vielä intensiivisemmät skabat aikaiseksi. Mut semmoista se motorsportti välillä on, pääasiat saatiin kisat suoritettua ja kuskit pääsi vielä autojensa kanssa kotiin. Ja nyt ei muuta kuin ensi video. Se on moro!